Janne Naukkarinen Suomeltaan, katse tiiviisti naulattuna Petrovskiin, se on selvä homma. Äänet halutaan pitää kiinni, kiekko maaliin, mutta nyt sitten katsotaan, oliko peliajan puitteissa. Nimittäin on nollissa ja summeri soi, se on aivan siinä ja siinä, mutta fantastisesti Slovakia tämän pelaaja Adam Sikora. Jos tästä maali tulee, se on ensimmäinen maali hänelle tässä turnauksessa. Tässä huomataan, mikä virhe käy on viiksien välissä. Eli aloittaa suru... Kyllä. Tässä nähdään kello. Ei ole maali. Ei ole maali. Ei ole maali. Ei ole maali. Mutta se, että tuossa aloituksissa, niin hyvin feikkaset ottaa muka taaksepäin. Ja saman tien ottikin itselle eteen ja saman tien kuti. Ja kyllä. Viikseltä lähtevä Slovakian pelaaja niin voittaa, oliko Salinin, kenet voittaa siitä ja pääsee kakkoskiekoon. Tässä nähdään kello vasemmassa alakulmassa. Tämän mukaan aivan selvä tapaus, ei maali. Joo. Ei maalia. Hienosti pelattu Slovakian pelaaja. Oli, ei siinä mitään. Siellä nyt sitten Daniel Eriksson ja Mark Pierce ottelun päätuomarit ovat videolta toteamassa tilanteen tässä suoraan meidän selostamomme alla. Ja tulevat sitten kertomaan tuomionsa. Ei maalia. Se ei näiden kuvien perusteella kyllä millään voi maali olla, mutta niin kuin sanottu, niin tästä jää vähän opinpaikkaa sitten Suomen puolustukselta. Upeasti pelattu Slovakialta tämä tilanne. No. Kuunnellaan tuomariston päätös. After reviewing the play, the puck crosses the goal line with 0.2 seconds left of the first period. We have a goal. No se kello, mikä ruudussa näkyy, niin se ei sitten kyllä pitänyt alkuunkaan paikkaansa. Se on maali. 0,2 sekuntia erää jäljellä. Vahvasti eri mieltä olen, hei. No se kello ei vaan sitten kyllä ollut. Meidän jos se kello pitää paikkansa, että siinä oli 1,7 sekuntia. 1,7. Ja kyllä mun mielestä tossa niinku yli 2 sekuntia tossa kuluu. No, se on vihelle. Se on katsottu. Joo. Katsottu mikä katsottu ja Slovakia siirtyy, voi sanoa, erän lopussa 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Adam Sikora. Joukkueen kapteeni ja Ika, tästä miehestä sanoin, että sellainen tunne, että tulee tänään pelaamaan vahvan peli. No me molemmat, kun tultiin tänne hallille, niin katsottiin pistepörssiä ja oltiin molemmat sitä mieltä, että vaarallisen vähän tehtyjä pisteitä. Kyllä, ja nyt on sitten, kuunnellaan sitten, no mitä niin. Sitten tapahtuu. Se kello, mikä meidän ruudussa oli, näytti kyllä aivan selvästi, että ei ollut maali. Tuomaristo käy siellä selventämässä nyt tätä tilannetta uudestaan Suomen valmennukselle. Ja varmasti siellä vähän sama asia hämmentää, koska sama kello näkyy tuolla taululla. Ja nyt käydään sitten sama keskustelu vielä. Nyt siihen ei voi enää vaikuttaa. Ei, nyt se on. Aloitus nyt on tehty ja tämän jälkeen maalia ei enää hylätä. Se on selvä asia. Mihin voi valittaa? No, olipas erikoinen tilanne. Ensimmäinen erä on joka tapauksessa pelattu ja sen jälkeen Slovakia johtaa 1-0. Siirto sieltä väljemmille vesille. Kaskimäki. Punaisen yli kiekko päätyyn ja mies vaihtoon. On viedä siinä mennessään myöskin Adam Zlinkan. Slovakialaispelaajista. Näin päästään sitten Männistö voimi katkoon keskelle. Ja Männistö pistää pelin tasoihin ja tästä ei tarvitse kelloja katsella. Se on maali. Tärkeä maali, erittäin tärkeä. Huonosta Slovakia tommosesta purusta ränniin heitettiin paineettomassa tilasta ja otetaan tää ilolla vastaan. Kyllä. Tommi Männistö maalin tekijänä. Männistö, joka on luonut Suomen pelaajista eniten maali odottamaan suhteessa peliaikaan.
eli kun minuutit ovat olleet vähän pienempiä, niihin nähden hän on luonut erinomaisen paljon maali odottamaan nyt myös sitten. Tekee erittäin tärkeän maali. Ja malttaa erittäin hyvin. Teki tommosen vetoharhautuksen ja vie edelleen poikittain. Ja napakka kunti. Tää oli hyvä pointti tuolle. Tää on henkisesti aika kova paikka Leijonille. Tuli tää moraaliton tuomio, mikä tossa oli, koska se tuli yliajalla, piste. Niin miten sä käsittelet, koska sitä sä et pysty enää niinku muuttamaan. Se on tällä käsitelty. No se on tällä käsitelty. Kyllä. Siinä oli vastaus ja tässä ei tarvitse tosiaan kalenterista katsoa, että missä erä mennään eteenpäin. Sturback menee sinne yhdessä Moskon kanssa hakemaan kiekkoa. Tähän pääsee Hämeenaho ilmastakin, lyö sen sinne naukkarista kohti naukkarin ja sen jälkeen tulee Lassila hyvin takaisin. Paikka! Lönni Hämeenaho laittaa kiekon maaliin, kun 36 sekuntia on pelattu. Suomi tulee aktiivisesti tuohon jatkokarvaukseen, riistää kiekon ja aivan yksin on Lenni Hämeenaho maalin edessä. Kolme kertaa pelattiin linjan taakse tuonne päätyviivaan ja joka kerta päästiin hyvin kiekkoon käsin. Ja kolmas kerta todensyö siinä. Voitetaan tää irtokiekko, Pops, ja toimita kiekko maalille ja mielestäni aika kaunis maali. On todella upea viimeistely myöskin Lenni Hämeenaholta, joka on pelannut sensaatiomaista kautta S-hyökkääjä ja liigassa 26 ottelun 11+6, etenkin hänen alkukautensa oli erinomainen tällä New Jerseyn kakkoskierroksen varauksella. Suomi johtaa 2-1. Ja se vaati 36 sekuntia. Tätä kolmatta erää. Sen parempaa alkua tähän kolmanteen ei toki. Olisi voitu edes tältä selostamosta toivoa. Saliin on voitetun aloituksen jälkeen Helenius keskeltä. Ja siihen vähän jumiin kahden slovakin pelaajan kanssa. Työtön viereen Pekarčíkille. Viivasta hyvä toimitus tulee Radi Vojevićilta. Samu Bau vääntää kiekon sieltä itselleen ja näin saadaan vähän välimille vesille. Pelivälineen Slovakia kuitenkin pysyy kiekossa. Mishia. Dvorski. Dvorski hakee sinne keskustaan. Sitten viivasta Radi Vojevic siihen laittaa myöskin Dvorski mailansa väliin, mutta kiekko ajautuu kulmaukseen. Pekarčík maalin edustalla! Siellä on Dalibor Dvorski ja tämä peli on tasan 2-2. Siinä oli Slovakialla pitkä pyöritys ja näin Sudburyssa Ontario Hockey Leagueassa pelaava St. Louisin ykköskierroksen varaus pääsee iskemään kiekko maaliin. 3-4 kertaa niin Slovakia pelaaja tehti näihin irtokiekkoihin. 3-4 kertaa. Tämä oli sitten vaan ajan kysymys, koska sitten vähän pakka sekoi. Ja maali eteen jää yksi kaveri totaalisesti vapaaksi ja Kokko selvittää eka, mutta toista ei selvitä enää. Ja iso problematiikka oli irtokiekot. Aina ehti sinipaitainen ennen meidän miestä. Siinä tapahtuu vähän pakelta juuri tuo vaihto. Sinne on toinen puolustaja menossa. Tai sentteri menossa toiselle tolpalle ja näin on. Dalibor Dvorski aivan yksin hetken aikaa siinä keskellä. Slovakia tasoittaa pelit. 7.09 on pelattu tätä ottelu kolmatta erää. Peli on 2-2. Ennen tota vaihtoa näytti erittäin hyvältä. Erittäin vahvalta näytti Suomen pelaaja. Sinnikäs on Slovakia joukkue ja se on tuonne hyökkäyspäähän päästessään mylläämään ja jauhamaan. Se on todella vaarallinen ja tuossa erätauko haastattelussakin kuultiin, kyllä Suomen joukkueessa on tiennyt erittäin kamppailu, voimakas joukkue myöskin tuolla hyökkäyspäässä. Suomi on puolestaan nyt omassa hyökkäyspäässään. Tähän kiekkoon ei kuitenkaan pieni. Kahta slovakki pelaaja vastaan. Sturback tämän tilanteen jälkeen kiekko. Helenius ajaa tilanteeseen väkevästi, riistää kiekko. Katskimäki pommittaa Suomen johtoon! 1.34 jää kelloon. Konsta Helenius pelaa tilanteen fyysisesti ja hyvin, käy sieltä myskäämässä kiekon Suomelle. Siirtää sen keskelle ja Aleksanteri Kaskimäki antaa laulaa. Eli Sterbakilla ei periaatteessa kiirettä. Op. Kisojen paras riisto. Kyllä. Konsta Helenius oikeaan paikkaan, kisojen paras riisto.
Ja hei, Kaskimäki, ei sillä ollut muuten mitään muuta edes mielessä kuin liekittää ykköselle. Ei, eikä pidä ollakaan tuossa tilanteessa. Tässä vielä kerran. Olipa upea kaksinkamppailuvoitto päädyssä Heleniukselta ja siihen perään. Kaskimäki virittää niin kovaa kuin lähtee. Ja kisojen yhdeltä parhaalta pakilta. Kyllä. Riisto. Kyllä, se on henkisestikin aika kova paikka tähän. Maxim Strbak, joka on urakoinut, on pelannut fantastisen pelin tähän saakka. Aleksanteri Kaskimäki maalintekijä. Aika on 58-26. Puolitoista minuuttia on jäljellä. Kiekko tulee Suomen päätyyn saliin. Ja tähän luonnollisesti Konsta Heleniukka, slovakki pelaaja vastaan. Strbak tämän tilanteen jälkeen kiekko. Helenius ajaa tilanteeseen väkevästi, riistää kiekko. Kaskimäki pommittaa Suomen johtoon! 1.34 jää kelloon. Konsta Helenius pelaa tilanteen fyysisesti ja hyvin. Käy sieltä myskäämässä kiekon Suomelle. Siirtää sen keskelle ja Aleksanteri Kaskimäki antaa laulaa. Eli Strbakilla ei periaatteessa kiirettä. Op. Kisojen paras riisto. Kyllä. Konsta Helenius oikeaan paikkaan. Kisojen paras riisto. Ja hei, Kaskimäki, ei sillä ollut muuten mitään muuta edes mielessä kuin liekittää ykkösellä. Ei, eikä pidä ollakaan tuossa tilanteessa. Tässä vielä kerran. Olipa upea kaksinkamppailuvoitto päädyssä Heleniukselta ja siihen perään. Kaskimäki virittää niin kovaa kuin lähtee. Ja kisojen yhdeltä parhaalta pakilta. Kyllä. Riisto. Kyllä, se on henkisestikin aika kova paikka tähän. Maxim Strbak, joka on urakoinut, on pelannut fantastisen pelin tähän saakka. Aleksanteri Kaskimäki maalintekijä. Aika on 58-26. Puolitoista minuuttia on jäljellä. Kiekko tulee Suomen päätyyn saliin. Ja tähän luonnollisesti Konsta Heleniukselle merkitään syöttöpiste. Toista äärimmäisen makea voittomaali. Nyman pelaa kiekon sisään. Kmets on kiekossa ensimmäisenä. Helenius menee sinne perään niin kuin meni tuohon edelliseenkin irtokiekkoon. Menee tätäkin kaivamaan, ei saa kuitenkaan tätä kiekkoa sieltä otettua mukaansa. Sikora alueelta ulos, muutama sekunti jäljellä. Sikora pujottelee itsensä ensimmäisenä päätykiekkoon. Kangas pysäyttää hänet ja näin loppuvat sitten slovakialtakin sekunnit kellosta. Summeri soittaa, 60 minuuttia on pelattu taululla. Slovakia 3, Suomi 3. Tähän väliin otetaan ääneen myöskin Studio Viisa. Kiitos Oskari. Jatkoajalla mennään 3-3 tilanteessa. Suomi-Slovakia puoliväli erä 43 sekuntia ennen päätössummeria. Slovakia iski pelin vielä tasoihin. Lennu, mitä sanot? No on tässä niin tasatahtiin menty kyllä niin kuin monessakin suhteessa, että ehkä ei toi nyt sitten ollut enää yllätys, että vielä tulee Slovakia rinnalle, mutta nyt mennään 3-3 jatkoaikaa katsomaan. Sehän on viihdyttävää ja todennäköisesti myös niin aika vauhdikasta meininkiä. Ja systeemihän on nyt se, että kolmella pelataan kolmea vastaan 10 minuutin jatkoaika. Jos ei se tuo ratkaisua, niin sitten mennään rankkareihin. Joo, Suomi. Ja tässä jos ajattelet sitä niin kuin just tätä hetkeselämistä, niin tässä on niin paljon tapahtunut ja lyhyessä ajassa niin kuin hieno onnistuminen ja sitten tämä Slovakian takaisku taas, niin siinä on paljon asioita, mitkä saattaa esimerkiksi tässä koko kypärän sisällä liikkuu, mutta tietenkin tähän vaiheeseen, kun valittu jo maalivahtinen ja lahjakas maalivahti, niin näitähän nollamistilanteita hänkin on harjoitellut ura-aikana varmaan monta kertaa, mutta nythän se on tärkeää, että on tässä hetkessä eikä mieti sitä mennyttä maaliin tai mahdollisesti tulevaa, että tilanne kerrallaan. Suomella alla se riemukas jatkoaika tai rankkari onnistuminen Ruotsia vastaan. Ja Suomi pelasi hyvin sen jatkoja muutenkin. Piti kiekko. No se on tietysti ollutta ja mennyttä.
Joo, nyt rohkeus tuossa on se, mikä ratkaisee. Että se edelleen pitää pyrkiä rohkeasti pelaamaan kiekolla. Hyvä nosto tuosta Ruotsin voitosta oli se, että nimenomaan pysyttiin rohkeasti. Ehkä vieläkin niin kuin suoraviivaisemmin pystytään pelaamaan, mutta nyt ei tarvitse miettiä enää. Seuraava maalin tekijä, niin jatkoilla menee tai sitten mennään rankkareille. Mutta toivotaan, että saataisiin yhtä iloinen onnistuminen kuin Ruotsin ottelussa. Toinen joukkueesta on lähdössä tämän ottelun jälkeen kotimatkalle. Meillä on selkeätä, kenen puolella meidän toiveet on, mutta selostamo on tässä kohdassa Ismo Lehkonen ja Oskari Saari. Maalivahtien torjunnat varsinaisella peliajalla. Kokko Suomen maalilla 27 torjuntaa ja tämä mies tässä Adam Gajan 24 torjunta. Koko torjuntaprosentti 90, Gajanin 88,89. Niin, 3-3 vastaa peli. Tää on kyllä sellainen uudenlainen pallopeli, jota on päästy jo pitemmän aikaa jumppaamaan. Eli tämäkin evoluutio on kehittynyt ihan älyttömästi ja Suomi kiistatta pelasi kyllä hyvin Ruotsia vastaan sen fiksusti. Oli melkein koko jatkoajan, niin melkein jatkuvasti kiekon kanssa. Paljonhan tuo ensimmäinen aloitus sitten jo ratkaisee, koska tässähän nimenomaan kiekkokontrolli on nyt sitten äärettömän tärkeässä roolissa. Henkilökohtaisesti olisi 5-5 vastaan pelaamisen kannalla, mutta se on aivan sivuseikka tässä vaiheessa. Kolmea vastaan mennään 10 minuuttia, niin kuin studiosta kerrot. Iso juttu on se, että sä tunnistat tämän suunnanmuutoksen, niin kuin esimerkiksi kun on kääntymässä puolustajaksi sun tehtävä, niin että sä et menetä sitä sun positiota. Koska suorissa hyökkäyksissä position menettäminen, niin se on aina tässä vaarallinen vastaisku. Kello on saatu kuntoon, siellä oli 15 minuuttia jostain syystä. Nyt on saatu oikea, eli 10 minuutin peliaika. Kello on seuraavan maalin tekijä tässä 10 minuutin jatkoajalla. Jatkaa välieriä, toinen joukkue lähtee kotiin, niin nyt on sitten kiekkokontrolli äärimmäisen tärkeä. Tähän tulee Nymanille vähän kiire, mutta nyt Suomi pääsee ensimmäisenä kiekkoon ja se on hyvä uutinen se. Ja toi jäässä on kuule aika paljon lunta ja loskaa ja vähän epätasaisuutta, että kiekon käsittely ei ole niin helppo. Lassila tulee itse sieltä välistä, tulee läpi! Lassila tekee käsittämättömän tempun! Jere Lassila, Suomen kapteeni! Ei paljon odottele, 24 sekuntia coast to coast, kiekko maaliin, Slovakia kotimatkalle ja hyvää yötä. Olipa upea maali tähän ja en tiedä Iika, ihan tätä en nyt nähnyt. Ajattelin, että tässä palautellaan ja leikitään kiekkokontrollileikkiä. Jere Lassila toteaa, että ei muuten leikitä. Mistä ihmeestä Jere Lassila veti tollasen jutun takataskusta? Voi hyvää päivää, mikä tässä se tulee uudestaan. Saliin jättää ja sitten lähdetään. Sterbak. Ei, Petrovski menee Sterbakin ja Petrovskin välistä. Kaikista pelaajista vielä näiden kahden pelaajan välillä. Tässä nähdään. Sterbakki luulee, että se oppisi täällä. Kun annat keskustaa, niin meepä sieltä. Siinä taisi Maxim Sterbak luulla vähän niin kuin minäkin, että tässä ruvetaan kiekkokontrollilätkää pelaamaan. Joo, että Lassila vähän palauttaa tosta, mutta ei. Käytti, hei, toi linja aukes tosta. Okei, no mä menen tosta. Ui sisään ja pistän muuten takatolpalta tuon tyhjiin tuon 60-24 Jere Lassila maalin tekijänä ja Salinille tuohon syöttö. Varmasti myöskin merkitään. Olipa fantastinen maali. Suomi voittaa ja etenee välieri. Mistä voin käydä ostamassa Jere Lassilan fanipaidan? Me lähdetään sitä selvittämään ikä seuraavaksi. Me siirretään puheet studioon.